Runoyhdistys Nihilinterit on runoutta edistävä yhdistys. Se on täyttänyt, itse asiassa täyttää parin kuukauden päästä 22 vuotta sen perustamisesta. Ja se edistää runoutta sääntöjen mukaan kaikilla käytettävissään olevilla keinoilla. Ja perinteisesti tarkoittaa sitä, että me järjestetään runotilaisuuksia, julkaistaan runolehti, Tuliet Savua. Sitten meillä on erilaisia hankkeita, kirjoitusryhmiä, erilaisia asioita, jotka tavalla tai toisella meidän käsityksemme mukaan edistää runoutta. Ja tämä autismisäätiön, Nihili ja autismisäätiön yhteinen hanke sai alkunsa viime syksynä, kun Veeti otti yhteyttä ja kysyi runokurssille vetäjää. Ja mä sitten suosittelin Sannia sille kurssille ja kurssi meni hyvin ja sitten me ajateltiin, että tässä on niin hyvä yhteistyökuvio, että lähdetään tätä jatkamaan. Ja vähän se ajatus oli tässä, että mä väitän ja mun kokemus runoilijoista on se, että aika monella runoilijalla on erilaisia autismin kirjoon liittyviä ominaisuuksia tai piirteitä. Ja mä väitän, että monet runoilijat on sellaisia, että he on pystynyt jotenkin kompensoimaan niitä piirteitä sellaiseksi, että se vaikuttaa heidän työhönsä. Tämä on tietysti sellainen väite, josta en tiedä, pitääkö se paikkaansa, mutta tunnen niin monta runoilijaa, jolla on ehkä tämän tyyppisiä piirteitä. Ja sitten me ollaan tässä Veetin ja autismisäätiön ihmisten kanssa pohdittu tätä vähän pidempäänkin ja näyttää siltä, että ei tämä ihan täysin teoreettinen tämä yhteys ole. Ja jotenkin musta tuntuu, että siinä on semmoinen särmä, jossa on jotenkin hauska katsoa, että mitä runoilijat ja kirjoittamisesta kiinnostuneet ihmiset saa yhdessä aikaan. Se, mikä on kiinnostavaa, on tietysti on se, että kun autismin kirjon ihmisellä sanotaan, että heillä voi olla jotenkin erilainen suhde todellisuuteen, erilainen näkökulma todellisuuteen, joku semmoinen kohta, jossa he näkee todellisuuden ehkä hieman eri vinkkelistä kuin nentit, eli neurologisesti normaalit ihmiset. Ja runoudessa tämä maailman tuoreena näkeminen, joku uusi näkökulma maailmaan on juuri se kaikkein tärkein asia, mitä uudesti, tavallaan tuoreesta runoudesta jotenkin edellytään. Täytyy olla joku sellainen näkökulma maailmaan, jossa se maailma näyttäytyy uudesta vinkkelistä. Eli tässä on ikään kuin tämmöinen ajatus taustalla. Ja tämä on nyt tämän hankkeen ensimmäinen yleisötilaisuus ja todella mukavaa, että täällä on näin paljon ihmisiä. Tämä on ollut tietysti jotenkin stressaavaa se, että tuleeko, miten paljon tänne tulee ihmisiä. Mä olen erittäin tyytyväinen tähän yleisömäärään täällä. Antaisin nyt puheenvuoron Veeti Nevalaiselle. Hei, ja tosiaan munkin puolesta hauskaa nähdä, että teillä on täällä näinkin paljon ja hauska, että mäkin olen täällä, mä melkein myöhästyin, koska mä eksyin tänne tullessani. Mulla siis itselläni on myös Aspergerin syndrooma, eli olen myös autismin kirjolla itse. Työskentelen tällä hetkellä autismisäätiöllä avustajana, ja siihen kuuluu erilaisia, niin kuin esimerkiksi meidän sosiaalisen median pyörittämistä ja vertaistoimintaa, ja sitten työskentelen myös meidän seksuaalikasvatushankkeessa, yksi ja kaksin hankkeessa. Ja just tähän seksuaalikasvatushankkeeseen alun perin sitten pyydettiin tätä Sannia vetämään sellaista runoryhmää. Ja mulla ja joillain muillakin autismikirjohenkilöillä, ei ihan kaikilla, on sellainen kokemus, että kirjoitettu kieli on mun äidinkieli. Osa autisminkirjohenkilöistä hän ei esimerkiksi kommunikoi puhumalla laisinkaan, ja mä itse myös kommunikoin paljon mieluummin kirjoittamalla kuin puhumalla. Ja sitten mietittiin, että voisiko tämä seksuaalisuus myös olla sellainen teema, josta voisi sitten puhua kirjoittamalla, ja siinä sitten mietittiin, että runous voisi olla yksi tapa ilmaista sellaisia asioita ja tunteita, joita tähän liittyy. Sitten saatiin iki-ihana Sanni siihen, meillä oli muutaman kerran runoryhmä, jossa sitten Sanni veti, kirjoitettiin haikua ja Kalevala mittaa ja vaikka mitä, ja eräs ryhmä osallistunut Juuso Juntunen on täällä meidän kanssamme myös lukemassa runoja. Ja
sitten se meni niin hyvin, että ajateltiin, että halutaan tarjota tämä mahdollisuus mahdollisimman monelle muullekin henkilölle. Ja siitä lähti tämä runkohanke, joka siis toimii niin, että meillä on kerran kuussa meidän Käpylän toimipisteessä avoimia runoilijatapaamisia, joihin saa tulla kuka tahansa autismikirjohenkilö, ei tarvitse olla minkäänlaista kokemusta runojan kirjoittamisesta. Ja meillä on jokaisella kerralla eri runoilija siellä sitten paikalla vetämässä erilaista teemoista. Et viimeksi meillä oli juurikin lavarunous, niin harjoiteltiin vähän täällä esiintymistä. Lisäksi me toteutetaan sitten muissa meidän toimipisteissä ympäri Helsinkiä myöskin tällaisia, että runoilija saapuu esimerkiksi meidän asumisyksikköön ja sieltä sitten sellaiset henkilöt, jotka haluavat osallistua, niin voivat osallistua. Meillä autismikirjohenkilöillähän usein on haasteita sosiaalisessa kanssakäymisessä, erilaisiin tilanteisiin menemisessä. Mulle itselläni esimerkiksi oli vähän haastavaa tulla tänne, koska mä en tiennyt kuinka monta ihmistä täällä on. Kaikki semmoinen epätietoisuus häiritsee hyvin helposti. Niin sitten me ollaan tämä kurssi toteutettu juurikin niin, että meillä on selkeät struktuurit, jokainen tilaisuus, jokainen tapaaminen etenee jotakuinkin samalla tavalla, ja myöskin niin kuin esimerkiksi sähköpostitse voidaan kaikille osallistujille aina ilmoittaa ne struktuurit etukäteen ja tehdä tilanne muutenkin sitten osallistujille mahdollisimman helpoksi, jotta autismikirjohenkilöilläkin olisi mahdollisuuksia harrastaa. Ja sitten lopuksi vielä Sanni kertoo, että joo, mitäs. Tässä saattaa tietysti tulla nyt vähän tätä saman toistoa, mutta kertaus on opintojen äiti tai jotenkin, niin se meni. Että tosiaan itse olen runoilija taustalta julkaissut kaksi kokoelmaa, tai multa on julkaistu kaksi kokoelmaa, ja myös antologioissa on tekstejä ja eri tavalla poikkitaiteellisia juttuja on tehnyt muun muassa tekstiili- ja käsitetaiteilija Jenni-Julia Wallinheimo Heimosen kanssa ja sitten tanssiin ja kaikkeen tämmöiseen on säveltänyt ja Yleltä on tulossa myös loppuvuodesta radioon vähän runoja, mutta se niin siistä omasta tekemisestä, mutta tahto vaan sanoa sen, että runous oli mulle tai on mulle hyvin tärkeää, ja sitä kautta sitten päädyin myös tuonne Nihil Interitin hallitukseen, ja koska omassa perhepiirissä on kokemuksia autismin kirjon henkilöistä, on perheenjäsenissä, ja tietysti itselläkin sitten taas vammaispuolen kokemusta muuten on Kynnys ry:llä töissä tiedottajana, joka on vammaisten ihmisoikeusjärjestö, niin sitten kun kysyttiin tällaiseen autismihankkeeseen vetäjää, niin en nyt voinut olla sitten itseäni ehdottamatta siinä tilanteessa siihen. Ja ihan hyvä varmaan, että näin tein, vaikka jossain vaiheessa kun mä menin Nihiliin, niin mä sanoin, että mä en sitten mitään erityisryhmän näkökulmaa lähde ajamaan, kun se on aina sitä samaa, mutta ehkä tässä nyt on myös oppinut tunnistamaan omia vahvuuksiaan sillä alueella myöskin. Ja tosi kivaa ja mielenkiintoista on tähän asti ollut näissä kummassakin runohankkeessa. Ja ilo tietysti nähdä ennen kaikkea tällaisten osallistujien ja vähän tämmöisten alussa ujompienkin ihmisten löytävän sitä omaa ilmaisun iloa. Ja muissakin opetuskokemuksissa, joita mulla on, niin se on kyllä opettajana se paras juttu, kun joku näkee, kun joku oppilas oikein innostuu runoudesta tai kirjallisuudesta muuten. Ja tässä näissä projekteissa se kokemus on kyllä ollut voimakkaana. Avaan silmäni. Olen pimeässä. En tiedä, missä olen. Kun lapsi eksynyt. Mies ilman tarkoitusta. Ainut, mitä näen, on pimeys. Tästä pimeydestä olen tullut. Tähän pimeyteen olen palaava. Sitten näen valon, kuun niin oudon. Ja minä, lapsi pimeässä, seuraan sitä. Veisikö se minut takaisin kotiin? Luokse äidin, isän, muistojen. Valo vie minut kaduille, kuille, kaupunkiin, jota en tunne, mutta silti tunnen. Kysyn kuulta, mikä on kaupungin nimi, ja kuu vastasi,
karkoossa. Ja kaupunki vapisi, kun äänet tuhannet kuiskauksensa taivaalle lähetti, toistaen tämän majesteettisen nimen, karkoossa. Ja kun vielä vapisin pelosta, kunnioituksesta, tätä kadonnutta kaupunkia kohtaan, kuulin taas kuiskauksen, joka kuuluu jokaista heidän unessaan kerran elämässä, ääni, kuiskaus, käsky. Tule, lapsi eksynyt. Astuin eteen aukiolle marmoriselle, jota kuu ja tähdet valaisivat. Ja siellä ihmiset tuhannet lauloi kuiskas. Laulua, joka oli hiljaisempi kuin hiljaisuus. Ja sitten vedetään tää mun, yksi varmaan mun ensimmäisiä runoja, niin eräänlainen magnum opukseni voisi jopa sanoa. Laguuni, oi ihana laguuni. Tuo kristallinen vuode, jolla kuun kuningatar nukkuu täyden kuun aikaan. Sen rannoille olen saapunut, juomaan nuoruuteni lähteestä. Juomaan unohdettujen ystävien ja nuoruusmuistojen kanssa. Viiniä, jota rakkaudeksi kutsutaan. Juoma niin makea, mutta silti niin katkera. Kuka oli se matkamies, joka oli lapsuudessa suurin ystäväni, joka antoi minulle lipun elämäni teatteriin? Kuka oli se taikuri, jolle annoin viettomuuteni, mutta joka antoi minulle vastalaajaksi unten näkemisen lahjan? Kuka oli se kuningatar, joka oli kylmä kaikille tunteille, mutta jonka sydämen minä kuitenkin varastin? Kuka oli se poika, joka lähti talvella, mutta palasi keväänä, mutta ei sitten yhtenä keväänä enää palannutkaan? Kuka oli se lehtimies, joka koki maailman ihmeet avaruutta myöten, mutta joka ei kuitenkaan koskaan tuntenut tosirakkauden ihmettä? Ennen kuin menen, ennen kuin lamppu sammuu, haluan nähdä kasvot, nuo tutut ja tuntemattomat, ja kuulla heidän laulunsa ja tarinansa, ennen kuin nukahdan. Laguuni, oi ihana laguuni. Siellä on kehtoni, siellä on hautani. Siellä on unelmani, siellä on painajaiseni. Siellä on muistoni, siellä on satu minusta. Sininen maa, jossa järvet pulppua, rakkaus ja mökkisauna kukoistaa. Pian ruska jo saa. Sininen maa, jossa kivimaa taivaan valossa hohtaa. Jo lentää sinisenä kurjet, jo lentää uljaana joutsenet. Viel kerran kirkkahina valo puun lehtiin saa. Ja taas katsokaa, se on sininen maa. Talavi tulee, Suomen lippu liehuu, joulupukki kulkee, raketit ne paukkuu uudelle vuodelle toivossa paremmalle. Talvi jo väistyy, kevät saa, taas ensisäteet, oi, oi, Suomeen saa. Saa, katsokaa, se on sininen maa. Kiitos. Sellaisilla sanoilla.